mitä alla ollaan kuultu näistä sopimuksista. Kun palestiinalaishallinto etsii yksipuolista palestiinalaisvaltion julistusta, niin siellä alla on sopimuksia. Siellä on 93 Oslon sopimus, 95 sopimus, 2003 tiekarttasopimus, joissa kaikissa on juuri tämä, että ei yksipuolisia toimenpiteitä. Ja näin nämä sopimukset ovat hyväksytyt palestiinalaishallinnon puolelta ja Israelin puolelta ja kansainvälisen yhteisön puolelta ja ihan turvallisuusneuvostoa ja EU-maita myöden. Jos me emme kunnioita näitä kansainvälisiä sopimuksia, maailma menee kaaokseen. Ja senkin tähden on tärkeää, että maamme päättäjät, Euroopan päättäjät, valtion johtajat pitävät kiinni kansainvälisistä sopimuksista. Se luo turvallisuutta, tasapainoa ja rauhaa maailmassa. Kansainvälisesti on jopa sellaiset henkilöt, jotka eivät niin välttämättä suhtaudu Israelin myönteisesti Lähi-idän tilannetta arvioidessaan, hekin myöntävät, että tämä palestiinalaisten alkanut toimenpide ei tule auttamaan rauhan ponnisteluissa, vaan se tulee tekemään koko tilannetta vaikeammaksi. Lisään tähän vielä yhden asian kansainvälisen lain puitteissa. Kansainvälisessä laissa on valtion laillisista kriteereistä sovittu seuraavia asioita. Ensinnäkin pitää olla pysyvä asutus, kansalla, joka etsii itsenäisyyttä. Pitää olla määritellyt rajat, tehokas hallinto ja kapasiteettia käydä muiden valtioiden kanssa yhteyteen ja kanssakäymiseen. Nämä kaikki ovat auki palestiinalaishallinnon puolelta. Nyt tarvitaan kansainvälisen yhteisön puolelta selkeä ryhti ja pitäytyminen aikaisemmissa sopimuksissa, joita on sovittu. Tilanne on Israelin puolelta, jos tämä kaikki toteutuu ja jos tapahtuu tämä yksipuolinen hyväksyminen palestiinalaisvaltiolle, niin siitä on seurauksena Israelille vähintäänkin diplomaattinen mielipidemyrsky, jota ei välttämättä maailman mediassa tule poistamaan se tosiseikka, että tällä yksipuolisella julistuksella ei tule olemaan kansainvälisessä laissa kansainvälisen lain voimaa. Eli ei palestiinalaisvaltiosta voi tulla YK-jäsenvaltio. Eikä siitä voi tulla kansainvälisen lain puitteissa itsenäinen valtio tällaisilla toimenpiteillä. Sen takia on tärkeää muistuttaa meidän maamme johtoa ja pyytää heitä vakavasti harkitsemaan Suomen suhtautumista tulevassa kokouksessa YK:ssa New Yorkissa, pitäen voimassa olevat sopimukset kunniassa, niin kuin tuo viisauden lähde Jumalan sana sanoo: osta totuutta, älä myy. Kiitoksia. Olet kyllä hyvä.